Terve kaikki. Tänään ollaan kuvaamassa Kuopion avainvaunussa Bemarin uutta kutossarjaa. Eli BMW 640D on tänään kuvauksen aiheena. Tästä autosta nyt aloitetaan tältä perästä, koska tää on täysin muuttunut auto. Eli kuten edellisessäkin, niin tuplaputket. Mutta muuten koko auto onkin sitten ihan muuttunut. Eli perän linja, ja itse asiassa kylkilinjakin, on ihan erilainen kuin edellisissä malleissa. Eli kun kuljetan, niin ikkuna on tullut kolmikkaavaksi. Tässä on nyt enemmän semmoista bemarimaisuutta, toisin kuin edellisessä kutossarjassa. Pieniä yksityiskohtia myöten tämä auto on ihan uudelleen viimeistelty. Ja sitten totta kai radikaalein muutos on tullut keulaan. Tänne on nyt tullut tämä kuuluisa BMWn munuaismuoto. Tässä on parkkitutkat eteen ja taakse. Bigsen on ajovalot. Sitten täältä löytyy vielä lisävalot. Ja ilmanottoaukkoahan tässä on ihan riittävästi, koska puhutaan 3-litraisesta rivikutosdiiselistä tässä auton moottorina. Ja tänään ollaan siis, niin kuin sanoin, niin avainvaunulla Kuopiossa. Ja tämmöisestä autosta kokonaishinta on noin tuon verran. Eli totta kai jos tämän hintaluokan autoa miettii, niin harvemmin hintalappua edes katsotaan. Tähän kun päästään kuljettajan puolelle, voidaan ensimmäisenä huomata ovien soft close automatiikka. Eli sähkömoottori vetää oven kiinni. Sitten täällä on kahvovalaistus molemmissa ovissa. Sähköpeilit, sähköikkunat molemmille puolille. Täysin nahkainen sisusta, mustaa nahkaa ruskealla tikkauksella ja ruskeaa nahkaa myöskin ruskealla tikkauksella. Kuljettajan istuin, samoin kuin myös matkustajan istuin, on täysin sähkösäätöinen. Ainoa erona on, että kuljettajan istuimissa on 2 muistia ja totta kai myös manuaalisäätö. Eli säädöt löytyvät erikseen reisituelle, istuimen etäisyydelle ja istuinosan korkeudelle. Selkänojan kulmalle. Myöskin vääntuki on sähköisesti säädettävä. Selkänojan kulma. Yläselän tuki säätyy myös täältä, näistä 2 pienestä napista. Ja täältä on sitten ristiselän tuen säätö. BMW ovilistat. Ja sitten mennäänpä sisään. Auton istut sisään ja vedät oven kiinni. Oven kiinni laitto on todella hiljainen, kuten soft close automatiikasta arvata saattaa. Keskikonsoli, totta kai ensimmäisenä jalkapallokentän kokoinen näyttö. Hätävilkut. Ovien sisälukitus. CD-DVD-soitin. Ja 2-alueinen automaatti-ilmastointi, jossa molemmille istujille on oma automaattisäätö, omat alueet, istuinlämmitys, oma puhallusvoimakkuus ja samat löytyy sitten tältä puolelta. Sitten keskikonsoli on harjattua alumiinia. Täältä löytyy juomatelineet. Tänne mahtuu ihan isompikin pulla. Sitten vaihde valitsin on BMW-tapaan
tämmönen avaruusaluksen tikku. Eli tästä päästään sitten täysmanuaaliosioon. Sitten on luistopästön poiskytkentä. Sitten on ajoelämyksen muuttaja. No, pystyt säätämään jousitusta sporttiin ja komforttiin ihan lennosta. Ei mitään viivettä. Sitten parkkitutkat päällä pois. Ja käsijarru BMW-tapaan nopilla. Ja auto hill hold. Sitten tämä iDrive-järjestelmä. Säätöjä löytyy pyöritys, alaspaino sekä 4 suuntaan. Tämä nytkäytys. Sitten täältä löytyy back, asetukset, navigointi, puhelin, CD, radio, menu. Kuten saatoittekin huomata, niin kojelauta on täyttä nahkaa. Täysin nahkainen kojelauta. Mustaa nahkaa ruskealla tikkauksella, joka sitten jatkuu aina tänne oviin asti. Ja ratissa kolmipuolainen urheiluohjauspyörä, vakionopeuden säätimen asetukset. Totta kai on niin kuin normaalisti BMW oma logo. Ja sitten puheohjauksen säädin täällä ja puhelin tässä. Sitten tästä näillä voit hallita keskikonsolia. Vaihteen valitsimet ratin takana, kuten kunnon Coupe Roadsterissa kuuluu tai Coupe autossa kuuluu olla. Alas, ylös. Täältä valojen säätö. Elikkä sitten myös nopeusmittari varoitin. Valo-automatiikka pois päältä, parkit ja täydet valot. Eikä nyt laittaa ne pois päältä. Säilytystila autosta löytyy totta kai. Onnikas-lokero, jossa on esimerkiksi huoltokirjailla ja käyttöoppaalla erillinen osio. Sitten löytyy tuhkakuppi, josta toki saa sitten otettua pois sisustat. Tämän hintaisessa autossa on harvemmin kukaan antaa vieraiden tupakoida. Sitten lukittava jumboboksi. Eli täältä löytyy sitten USB-liitin ja AUX-liitin. Nahkaa sekin. Takapenkeiltä löytyy Isofix-kiinnitykset molemmilta puolilta. Ja takapenkitkin ovat nahkaa, kuten olettaa saattaa. Airbageja autosta löytyy 4. Ja sitten ikkunaturvaverhot. Eli tuolla ja sitten on vielä tuolla takaosassa. Mikrofoni puheohjaukselle. Ja myöskin matkustajalle oma. Sähköön siis valaistu meikkipeili. Ja autohan on totta kai ensin start-stopilla. Painetaan jarrupohjaan. Klikataan tuosta, niin tällä hetkellä auto sanoo, että kun mä nopein painamista jatkaisi, niin se lähtisi käyntiin. Olemme sisätiloissa ja sitä emme tässä siis tee. Auto start-stoppi löytyy myöskin. Eli tästä sen saa pois päältä. Eli start-stoppihan on se, että kun tuut automaattivahteisella autolla risteykseen, painat jarrua. Moottori sammuu, mutta kaikki elektroniikka pysyy päällä akun varassa. Semmoinen on start-stoppi. Se tuo tälle autolle varsinkin tosi hyvän kulutuksen
Eli yhdistetty kulutus tällä autolla on noin 6 litraa 100 kilometrille. Kyllä, kuulitte ihan oikein. 6 litraa 100 kilometrille 3 litraisella Rivi 6 dieselmoottorilla. Niin uskomatonta kuin se onkin, niin Bayerische Motorswerken on siihen pystynyt. Lisää videoita mä pyrin laittaa viikoittain erinäisistä automerkeistä. Saa antaa toiveita, semmoisia mitkä löytyy Kuopion alueelta. Mä pyrin tekemään totta kai sit toivevideoitakin. Eli ei kai siinä mitään. Nähdään ensi kerralla ja toivottavasti tykkäsitte. Moikka!